Koska se äiti tulee? Ai moi kulta. No moi. Vihdoin sä tulit. Miten niin? Eikö sä muka muista? En. No, sähän sanoit, että me lähdetään tänne junalle. Ei lähetä. Lähdetään. Sanoi teille niin. No, me nyt ei lähdetä. No aha. No älä nyt nukkumaan mene. Kellohan on vasta 5. Eikö sais? Älä taas aloita. En mä yrittänytkään. No aijaa. Menisitkö? Okei. Ling long, ling long. Oh, mä vihaan vieraita. Moi. No mikäs nyt on vialla? No ei mikään. Sanoisit nyt. No enkä sanoisi. Sano. No okei. No, kun mun äiti sanoi, että me mennään tänään Hesaan junalla. Ja me ei mentykään. No älä nyt sentään huuda. Kulta, mikä täällä on hätänä? Ai, hei Alicia. Ai, sorry, hei. Hei. Hän on hieman kimuranttina nyt. Äiti, turpa kiinni. Oh, no jaa. Joo, hei. Joo, hauskaako? Shut up. Äiti, älä ota teinien asennetta. Me ollaan teinejä. Sä oot 50. Niinku haloo, da. No kai, sitä nyt saa niinku sanoa, että OMG. Sulle ei sovi tällainen lässyti ääni. Me ei lässytetä. No ei niin, mut toi ämmä lässyttää. Joo, minkäs me jäätiin? No en tiedä. No mikä nyt on? Ei mikään. On vaan yksi surettaa yksi asia. No mikä? En minä voi kertoa. Kertoisit nyt. En mä naura tai mitään suutu. Tai näin. Kerro. No kun me muutetaan. Mä tulin vaan sitä kertomaan. Muutto on tänään.